Let me give you just a very brief biblical perspective for you to follow up yourself. Mä annan tähän tämmöisen pienen raamatullisen perspektiivin, mistä on kyse. Screens get in the way of us enjoying life. Nämä kaikki näyttöruudut tulee tavallaan niin kuin estämään meitä nauttimasta elämästä. Yes, they help us do life. Totta kai ne auttaa meitä elämässä. But too much begins to eat away at the quality of our lives. Mutta sitten kun sitä on liikaa, niin se kyllä syö elämänlaatua. Deuteronomy says, I give you a choice between life and death. Choose life. Ja 5. Mooseksen kerran siellä sanotaan, että mä annan teille valinnan, että valitse elämä tai kuolema, että valitkaa elämä. We've mentioned the John passage about find life to the full. Ja tämä Johanneksen elämä ja yltäkylläisyys. And this Philippians passage says, think about what is pure and lovely. Ja Filippiläiskirjassa kehotetaan ajattelemaan sitä, mikä on hyvää ja puhdasta ja ihanaa. So these are biblical words of encouragement written long before screens were invented. Tässä on raamatulliset ohjenuorat, jotka on kirjoitettu kauan ennen kuin nämä ruudut on kehitetty. But they apply to us today. Ja ne kyllä on niin kuin edelleenkin paikkansa pitävät tänä päivänä. Does anyone know this book in Finland? Tiedättekö tämän kirjan tai elokuvan Jali ja suklaatehdas? The author in 1964 said to parents, throw your TVs away. Siellä se kirjoittaja silloin vuonna 1964, siellä mä oon nyt ottanut vapauden runomuotoon kääntää tämän, että voi ole niin kiltti, me pyydetään, heitä sun TV menemään. Ja tilalle sen sun seinälle laita ihana hylly kirjoille. He it's on the screen. He wasn't a man of faith, but it was a prophetic word, I think. Hän ei ollut uskova, mutta tämä on tämmöinen profeetallinen sana siitä huolimatta. So I want to focus in 3 areas today to help you on this journey. Mä haluan, että keskitytään 3 asiaan tässä tällä matkalla tänään. And that is simply to be aware of what's happening in the world. Ensinnäkin ollaan tietoisia siitä, mitä tapahtuu tai on tapahtumassa maailmassa. And then be responsible. Ja sitten ole vastuullinen. And then be prepared. Ja ole valmistautunut. Again, all these slides are available to you at the end of the session. Ja nämäkin diat te saatte sitten tämän session päätteeksi. Technology has been around for quite a while, so teknologia on ollut olemassa jo aika kauan. you may remember some of these. Muistatte ehkä joitakin näitä tapahtumia. 1969, man on the moon. 69 ihminen astui kuuhun. Computers they used to put the man on the moon were not as powerful as what's in this phone here. Ne tietokoneet, joita käytettiin siihen, kun lähetettiin ihminen kuuhun, niin niissä oli lähes tulkoonkaan niin paljon tehoa kuin näissä kännyköissä tänä päivänä. Email has been around for 40 years. Internet on ollut olemassa jo 40 vuotta. 1977, a big change because computers came to home. Ja 77 tietokoneet tuli kotiin. Yeah. And then in 1990, something called the World Wide Web was birthed. 1990 tuli internet. What happened in 2004? 2004, mitä silloin tapahtui? No. Something called Facebook was birthed. Yeah. Facebook tuli 2004. Nearly 20 years old now. So. Sekin on melkein 20 And then vuotta. in 2007 the world did change. Ja 2007 maailma muuttui we could vielä, put a computer in our pocket, kun voi laittaa tietokoneen among other taskuun. things. And there's been lots of changes, negative changes, positive yes, but negative. Paljon positiivisiakin muutoksia, mutta paljon negatiivisia muutoksia on tapahtunut sen jälkeen tai sen seurauksena. It seems technology is affecting every aspect of our life. Ja teknologia vaikuttaa ihan jokaisella elämän alueella. But there are some things that technology cannot do. On joitakin asioita, mitä teknologia ei voi tehdä. I read this recent report from the OECD. Tässä on OECD:n aika viimeaikainen raportti. Which talks about young people need a reliable compass. Nuoret tarvitsee luotettavan kompassin. So as to navigate life. Niin, että ne voi navigoida elämässään. And to navigate ambiguity, all these messages that are out there. Kaikki tämä epävarmuus ja moniselitteisyys ja kaikki mitä on.
So as we think about internet and all the issues, I think there are 4 major players. Internetistä, kun ajatellaan siellä kaikenlaisia toimijoita, niin siellä on 4 tällaista And these are the ones on the screen. suurinta asiaa. So let me talk about each of them just briefly. Ja puhutaan näistä ihan lyhyesti. Before getting into some strategies that we can do to begin to work into this. Ja sitten annan teille semmoisia strategisia työkaluja. Is anybody here on social media? Onko täällä joku, joka on sosiaalisessa mediassa? I wonder which ones of these platforms you might be on. Mitkäs näistä alustoista mahtaa olla teille tuttuja? These are the top 28 social media platforms at the moment. Tässä niin 28 suosituinta tällä hetkellä, ja niitä on enemmänkin vielä. Yeah. Our son was a youth pastor for 15 years. Poikani oli nuorisopastori 15 vuotta. He said, Dad, I have to be on 7 different platforms. Ja hän sanoi, että isä, mun täytyy olla 7 eri different alustalla. members of my youth group are on different platforms. Koska mun nuorisoryhmän jäsenistä, niin ne on eri alustoilla toimimassa. We are connected, and we are connected. Me ollaan niinku yhdistetty, tai siis mikä tämä connected on suomeksi? Auttakaa mua vähän. Siis me ollaan niinku koko ajan kiinni jossain yhteydessä. Connected at this level. Siis hyvin niinku not very deep, so. Pinnallisesti. Did you know all of those? Here's a question. Vote A, B, C or D. Voit äänestää A, B, C tai D. Oh, by the way, which is the most commonly used social media platform in Finland? Mikä on Suomessa kaikkein tavallisin tai yleisin alusta? Sosiaalisen median alusta? What would you say? It depends on the age group. This is the age group which is people aged 13 and above. I just read your latest report. Jos on siis 13 ja siitä ylöspäin. Hänellä on viimeisimmät. Instagram, Snapchat, TikTok, WhatsApp. YouTube has 4.73 million users. Facebook 2.5. Siellä on YouTubessa on 4,73 miljoonaa käyttäjää Suomessa tämän vuoden alussa. YouTubessa 27,8% kaikista internetin käyttäjistä ikäryhmästä riippumatta. Instagramissa on 2,4 miljoonaa Suomessa. And TikTokissa 1,2 miljoonaa, jotka on 18 tai yli. And there's the other ones there as well. That's right. That'll do. Here's a question. Choose A, B, C or D. Kysymys A, B, C tai D. And the question is, how many people are on Facebook today in the world? Kuinka monta ihmistä on Facebookissa tänä päivänä koko maailman väestöstä? Is it equal to the population of India? Onko se niin paljon kuin ihmisiä on Intiassa? Equal to the population of China? Tai niin paljon kuin kiinalaisia on? Or the population of India and China together? Tai niin paljon kuin on intialaisia or ja kiinalaisia is it half the yhteensä? population of the world? Vai onko se puolet maailman väestöstä? What do you think? A, B, C or D? Mitä veikkaatte? No more chocolates, you've had enough. Nyt on saatu liikaa jo suklaata, niin ei enää palkintoja. C, we have a D, C, D. C. Siis C:tä veikkaa aika moni. C is the right answer. Ja C on oikea vastaus. India plus China, do you two know each other? Onko teillä joku yhteys? India plus China 2.8 billion and Facebook 2.94 billion. Siis Intiassa on yhteensä 8 miljardia ja internetissä on vähän enemmän. So, a lot of people connect on this social media. Eli hirveän paljon ihmiset on yhteydessä toinen toisiinsa. Do you know that if you on Facebook like a cat video, tiesittekö te, että jos te Facebookissa tykkäätte kissavideosta, Facebook will feed you cat videos. Niin Facebook syöttää teille lisää kissavideoita. The algorithms are designed to feed what you look at. Niiden algoritmit on niin rakennettu, että ne syöttää teille sitä samaa, mitä te you click on anti-vaccine literature,
Jos te klikkaatte sinne People feed you rokotuksen more vastaista, anti-vaccine. niin sinne tulee lisää sitä rokotuksen You click vastaista on kirjallisuutta. Neo-Nazism, Jos siellä on neonatsi, mistä te tykkäätte, creation, science, climate luomiskertomus tai change, tiede tai it feeds you that mikä information. hyvänsä ilmastonmuutos, niin se syöttää lisää sitä samaa teille. And it's very easy to think everyone believes this point of view. Ja siitä on hirveän helppo niin kuin harhautua uskomaan, että kaikki ajattelee näin. Kaikki uskoo näin. So technology is helping us to forget some important things that we know. Teknologia siis vaikuttaa niin, että me unohdetaan jotakin tiettyjä asioita, mitä meidän olisi hyvä tietää. At the same time, it polarizes us to ends of a spectrum. Ja sitten se myös polarisoi ihmisten näkökulmat kahteen niin kuin ääripäähän. Whether it's politics, religion, Politiikassa ja uskonnossa, climate, ilmastonmuutoksessa, rokotteissa, kaikissa. And we've lost the art of how to have a conversation with someone who thinks differently to Ja you. me ollaan unohdettu se keskustelun taito, että miten keskustellaan sellaisen ihmisen kanssa, joka on eri mieltä meidän kanssa jostain. It is possible to be friends with someone who votes one colour and you vote the other. On mahdollista olla ystävä jonkun sellaisen kanssa, joka äänestää eri väriä kuin sinä. We need to help ourselves and our young people know how to say, help me understand why you choose, what shaped thinking around this. Meidän pitää opettaa nuoret ja itsemmekin niin kuin sanomaan, että auta mua ymmärtämään, että miksi sä ajattelet näin tai olet tätä mieltä. These are things we need to talk with our young people. Meidän täytyy ymmärtää ja siis puhua näistä asioista meidän nuorten kanssa. We also need to know that every time we post anything, it leaves a footprint behind. Ja meidän täytyy myös ymmärtää, että joka kerta kun me jaetaan jotain, niin se jättää jälkeensä. Yes. If Marcus posts on his Instagram page that he doesn't like Terry's shirt, and Sammy likes that comment, that is recorded on a server somewhere. Jos Markus pistää sinne Instagramiin, tai siis mitä se nyt olikaan, että hän ei tykkää Terin pajasta ja sitten Sami tykkää siitä, niin ne kaikki on rekisteröitynä ja tallettu sitten jonnekin. So it's not only when you write something negative, it's when you like a comment that someone's made, is a part of your footprint. Ja ei se ole pelkästään niin, että jos sä kirjoitat jotain negatiivista, vaan silloin kun sä tykkäät jostakin jonkun toisen kommentista, niin sekin jättää jälkeensä. When your children apply for a job, kun teidän lapset hakee työpaikkaa, create a beautiful CV, curriculum vitae, ne tekee hienon tämmöisen CV:n sinne, give it to their employee, antaa sen their sille employer, potentiaaliselle pomolle. so they will say thank you very much, Yeah. put that aside, Pomo sanoo kiitos vaan ja pistää sen sinne and sivuun. just check social media. Ja sitten se katsoo tämän sosiaalisen median tilit. What does that say about this person applying for this job? Mitä se kertoo tästä työnhakijasta siellä. Our young people need to know this. Ja nuorten täytyy ymmärtää tämä. Every comment, every like, every dislike reflects on them and their character. Kommentit ja tykkäykset ja peukutukset, mitä siellä onkaan, niin jättää merkinnän sinne hänen siihen sosiaalisen median persoonansa. Social media is fantastic Sosiaalinen media on hieno juttu. when it's controlled. Silloin kun se on kontrolloitu. Like everything, overdose is not good. Liian paljon mitä hyvänsä, niin se ei ole hyvä juttu. The Bible talks about moderation in all things. Raamattu puhuu It's not just kohtuudesta. food, Niin coffee. kahvissakin. It's about a use of all things. Ihan siis kaikessa asioissa kohtuus. So we need to be aware of the risks, and when we see someone who's overdosing on social media, try and find out why are they spending so much Ja time kun me there? nähdään joku, joka on saamassa yliannostusta sosiaalisesta mediasta, niin yrittäkää saada selville, että miksi hän on siellä niin aktiivinen. So let's talk about mobile phones briefly. Puhutaan kännyköistä lyhyesti. There is anyone scared of spiders? Pelkääks joku Snakes, hämähäkkejä tai käärmeitä heights, tai korkeuksia, outdoors. ulkoilmaa? There are lots of phobias today. Kaikenlaisia fobioita maailmassa on tänä päivänä. Cafe phobia? No. Kahvifobia ehkä. There's a new diagnosis which is called nomophobia in English. Nomophobia.
No mobile phone. Siis kännykän kadottamisfobia. Where's my phone? It's a designated phobia today. Sillä on siis tämän fobiastatus annettu. Where we're constantly checking our status updates. Ja koko ajan täytyy tarkistaa oma status ja viestit ja missä se We've kännykkä become onkaan. slaves to these devices. Meillä on tullut laitteiden orjia. Kitty cocaine. Se on jonkunlaista kokaiinia, huumetta. Here are the figures for Finland. Tässä on Suomen tilastoja. For smartphone usage and ownership in Finland. So, wow. Siis älypuhelinten käyttöprosentteja Suomessa. So these devices are used for good things. Näitä voi käyttää hyvään. And for bullying. Mutta niitä voi käyttää kiusantekoon. For adding to the identity crisis. Ja siihen identiteettikriisin kasvattamiseen, mitä muutenkin jo on. No matter where I travel in the world. Ei ole väliä missä päin maailmaa mä kuljen. I see this. Mä näen tämän. Delete. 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 Detoi kaikki huonot otokset. How do I make myself look really good? Miten mä näytän todella hyvältä? Filter, filter, filter. Kaikenlaisia filtreitä sinne. More hair, more hair, more hair. Enemmän tukkaa, enemmän tukkaa. Basic human need, basic human challenge is who am I? Siis ihmisen perushaaste on kuka mä olen. And our young people and us, we see all these lovely images on screens. Ja nuoret ja mekin, niin me nähdään nämä kaikki ihanat kuvat ruudulla ja mäkin haluan olla ton näköinen. I'll put some stuff in my lips. Laitan vähän lisää huuliin. Increase the size of body parts. Ja lisään vähän products. Sinne sun tänne kaikenlaista. So much is fake. Ja kaikki on feikkiä. We're not going to change that. Ei me voida sitä muuttaa. But we need to name the lie in all of that. Mutta meidän pitää siis nimetä se valhe, mikä siihen sisältyy. Finish the scripture, which says, miten tämä jae päättyy? Siis, man looked on the outward appearance. Ihminen katsoo ulkoiseen. But God looks at the heart. Jumala katsoo sydämeen. We need to speak words of life and beauty into the hearts of our children. Täytyy puhua elämänsanoja ihmisten lasten sydämeen. It's my daughter's birthday today. Tänään on mun tyttäreni syntymäpäivä. First thing this morning. Tänään ensimmäiseksi. Long message. Pitkä viesti. I stand in awe of you as a mother, as a wife, and as a member of your church. Äitinä, vaimona ja seurakunnan jäsenenä. Our grandchildren, brackets, all right, your children. Ja meidän lapsenlapsemme, suluissa sinun lapsesi. So fortunate to have you as their mother. Ovat niin onnekkaita, kun heillä on sinun kaltaisesi äiti. Love you always, yeah. So we need to speak those words into our children and help them understand the fake world that comes through their screens. Ja opettaa heitä niin erottaa tämä epätosi maailma, mikä tulee sieltä ruudun kautta. This is a child psychologist in our country. Has this crazy idea. Tässä on tämmöinen hullu ajatus meidän maasta, että lasten pitäisi suorittaa tämmöinen ajokortti. We spend hours training our children how to drive. Siis lapsia opetetaan tuntikausia ajamaan autoa. Happy birthday. Ja sitten annetaan hyvää syntymäpäivää. Yeah, it's not parenting. Se ei ole vanhemmuutta. Let's talk about games briefly. Puhutaan pelaamisesta hetki. I think you know most of these games. These are 4 very popular ones in Australia. Hyvin suosittuja Australiassa ja samaten Suomessa. Again, we need to take an interest in the games our children are playing. Meidän täytyy olla kiinnostuneita niistä peleistä, mitä meidän lapset pelaa. Games are fun. Pelit voi olla hauskoja. Too much becomes a problem. Mutta kun niitä on liikaa, niin se on ongelma. Be aware of the different sorts of games that are available at the moment. Olkaa tietoisia siitä, että on pelejä, joista on the sorts of games available at the moment. Siis olkaa tietoisia siitä, mitä kaikkea on saatavilla. Some are simply fun and for pleasure. Jotkut niistä on ihan vaan hauskanpitoa ja niinku vitusta. But gamers want you to keep playing their game.
Mutta pelit on rakennettu, gaming companies. niihin jää kiinni, ne yhtiöt haluavat, että pelaat. Yeah. And they build in, if you pull out of the game now, you're going to lose this, and this. Ja ne on rakennettu niin, että jos sä nyt lopetat, niin sä menetät tämän ja tämän. They're pushing the game users to keep playing for long periods. Ja ne on rakennettu niin, että ne niin kuin houkuttaa pelaajaa pelaamaan aina pitempään. Warning. Tämä on suuri varoitus. I can't stop now, I'll lose all my strength points. Ei nyt voi lopettaa, kun mä menetän kaikki mun voimapisteet. So, be aware, so as to have the conversations, help bring about some change. Ole tietoinen tästä, niin että sä voit keskustella ja ehkä tuoda jonkun muutoksen siihen tilanteeseen. This is fantastic. Tämä on tosi mahtava. I call it digital Lego. Mä kutsun tätä digitaaliseksi Build legoksi. cities, creative. Rakenna hienoja kaupunkia ja ole luova. My young friend Matthew is 10 years old. Mun yksi kaveri on 10-vuotias. He plays Minecraft. Ja hän pelaa Minecraftia. And his mother told me he came down to see him this week. Ja äitinsä kertoi, että hän tuli katsomaan having played Minecraft. Tässä viikolla ja hän oli pelannut Minecraftia. For his allotted amount of time. For his allotted amount of time. Niin hän oli pelannut sen hänelle sallitun ajan. And he said, Mum, what is a sex room? Niin hän oli kysynyt äidiltä, että äiti, mikä on seksihuone? Matthew had been playing online. Matthew oli pelannut netissä jonkun toisen kanssa. Who had built their house. Joka oli rakentanut sinne sen oman talonsa. In a sex room into his house. Ja hän oli rakentanut sinne oman talonsa seksihuoneen. Parents need to be aware. Vanhempien täytyy olla tietoisia. That whenever your computer is plugged into the internet. Että aina kun tietokone on niin kuin verkkoyhteydessä. It's a wide open door to let anything in to your child's life. Silloin ihan mitä tahansa voi tulla sieltä sun lapsesi maailmaan. We'll talk about some measures around that. So, on olemassa keinoja välttää sitä. Puhutaan siitä kohta. Let's move on to one more aspect. Sitten vielä yksi aspekti. It is everywhere. Porno on joka paikassa. It's on every device. Kaikissa laitteissa. Anything that's connected to the internet. Kaikki, mikä on kytketty internettiin. Your child can have access to that. So, niin lapsilla on siihen pääsy. The concerns are, one, what they're seeing. Huoli on siitä ensinnäkin, että mitä he näkevät. And all the negative messages about sex which God created. Ja kaikki se negatiivinen viestintä seksiin liittyen. Seksihän on Jumalan luomaa. It's increasing the sexualization of children. Se seksualisoi tai lisää siis lasten seksualisointia. There are people out there who are grooming young children and young people. Tuolla on siis ihmisiä, jotka mitä grooming on suomeksi? Siis, Ei, kun siis grooming on siis houkuttelee, saalistaa lapsia seksuaalinen tarkoitus mielessään. Yeah. And sexting is a form of bullying that's very common. So. Ja tämmöinen seksipitoinen kiusaaminen on aika tavallista. So I mention this so that we are aware. Mä mainitsen nämä, jotta me oltaisiin tietoisia näistä. So that we can have these conversations with our children and young people at the appropriate times. Että me voidaan käydä näitä keskusteluja lasten ja nuortemme kanssa silloin, kun se on sopiva tilaisuus, jotta he olisivat tietoisia näistä. And we'll talk in a moment about responsive actions. Ja puhutaan myös tällaisista tietyistä toimista, mitä me voidaan tehdä. A survey in our country recently showed the 7 top ways that young people hide their internet activity from their parents. Tällainen kyselytutkimus meidän maasta osoitti 7 eri tapaa, miten nuoret piilottaa vanhemmiltaan heidän internetkäyttäytymistään. You can read these for yourselves. Voitte lukea tästä. Ehkä mä luen ne I can read them. Yeah, but for the Zoom, niin I'll read them for yes, thank you. Yes. Niin 1, he tyhjentävät selainhistorian. 2, he sulkevat tai pienentävät selaimen. 3, he käyttävät suojattua selainta.
4, he piilottavat tai poistavat sisältöä. 5, he käyttävät eri tietokoneita. 6, he käyttävät mobiililaitetta. 7, he luovat erilaisia käyttäjätilejä. So we might think that my child doesn't have a Facebook account, she's okay. Niin me voidaan ehkä naivisti ajatella, että mun lapsellani ei ole Facebook-tiliä, hän on ihan ok, hän on turvassa. She creates a fake account. Mutta hänellä on feikkitili. Goes to a friend's house. Ja menee sinne kaverin kotiin. At your library. Tai kirjastoon. Yeah. So, So there are things that we can do as parents, but we must always be aware that kids can find a way around it. Ja me voidaan vanhempina tehdä monenlaista, mutta meidän täytyy olla tietoisia siitä, että lapset ja nuoret osaa myös kiertää meidän näitä suojatoimia. What we need is trust. Ja mitä me tarvitaan on luottamus. And I'll talk to you about how we can build that in a moment. Ja kohta puhutaan siitä, että miten sitä voidaan luoda. These are the 5 big results of those 4 big aspects in our world. Tässä on 5 tällaista lopputulemaa näistä 4 asiasta, mistä äsken on puhuttu. The first is addiction. Ensimmäinen on riippuvuus. People are addicted to their devices. Ihmiset on riippuvaisia laitteistaan. I won't ask for a show of hands, but I wonder if there's people in this room who are addicted. En kysy nyt nostamaan kättä, mutta voi olla tässäkin huoneessa joku, jolla on tämmöinen riippuvuus. There's a difference between using it often and being addicted. Siinä on ero, että käytätkö sitä usein vai oletko riippuvainen siitä. One simple beginning strategy to test your level of addiction for your children. Tämmöinen helppo testi, voitte testata oman tai lastenne riippuvuuden tasoa. Is to decide that for 1 hour a day, I'm turning my device off. Jos pystytte sanomaan, että tunniksi päivässä mä pistän tämän laitteen kokonaan kiinni. Or 2 hours. Tai 2 tuntia. If your hands start to shake, jos kädet alkaa vapista, could be a sign. Niin se voi olla sellainen merkki, että olette riippuvaisia. This is the Russian guy called Pavlov. Tässä on kuva venäläisestä Pavlovista, who trained his dogs joka to respond when they got a treat. Koulutti koiransa reagoimaan siihen, kun ne sai jonkun ruokapalan. So this guy, doesn't matter, but he has identified that this is a drug that's working in all of our lives. Tämä kaveri sai selville, että on tällainen kemiallinen aine kuin dopamiini, joka vaikuttaa meidän elämässä. He says the evidence is that every time the device goes ding, niin hän on todistanut, että joka kerta kun laite sanoo ding, you're thinking, oh, someone likes me. Niin someone wants to talk to me. Reaktio, että I need to see who that is. Joku tykkää minusta, joku kaipaa mua, Because joku there's haluaa puhua mun kanssa. Shot of dopamine that goes into your brain. Koska aivoihin tulee dopamiinisuihke. Yeah. Have you been in a conversation with someone and there's a ding in a pocket and they just pull it out and... Oletteko te ollut joskus puheessa jonkun kanssa ja sitten kun sinne taskusta kuuluu ding, niin heti se ottaa sen puhelimen sieltä ja on siinä ja vastaa siihen. So, talk about addiction. Puhukaa riippuvuuksista. With your children. And then how can we begin to work against the addiction? Ja puhukaa siitä, että miten sitä vastaan voi ruveta taistelemaan. My son is a GP. Mun poikani on yleislääkäri. And he says that internet addiction disorder is now a recognized condition niin hän sanoo, human beings. Internet-riippuvuus, tämmöinen häiriö on ihan virallinen lääketieteellinen diagnoosi. Some of the signs that you don't get good sleep. Joitakin oireen kuvia on se, että sä et saa kunnolla nukuttua. Imbalance in lifestyle, outside, inside. Sitten on tämmöinen epäbalanssi siinä, että miten paljon sä vietät aikaa sisätiloissa tai ulkona. A lack of face-to-face friends. Tämmöinen ystävien puute, kasvokkaisten ystävien puute. Isolating from other family members. Ja eristäytyminen muista perheenjäsenistä. Yeah. So, internet addiction is a real thing. Se on todellinen ongelma, tämä internetriippuvuus. Another result is this antisocial behavior. Ja sen seurauksia on myös tämmöinen epäsosiaalinen käyttäytyminen. Learning the basics of how to communicate with each other. Että miten periaatteessa niin kuin, peruskäyttäytymistaidot, että miten ollaan ihmisten kanssa. So another reason for
for time away from devices Niin siinäkin on yksi syy olla pois sieltä laitteelta. within families and beyond. Siis perheen sisällä ja myös muualla. And to begin to learn how to operate between human beings. Alkaa uudestaan oppia sitä, että miten ihmiset Look people in the käyttäytyy eye. keskenään. Katsoo ihmisen Smile at silmiin them. ja hymyillä. The third one is about cyberbullying, Ja sitten on tämmöinen verkkokiusaaminen on yksi suuri ongelma. which is a workshop in itself. Se on jo yhden työpajan aihe itsessään. It is just so easy to go On send niin helppo näpytellä sinne kiukuspäitä jotain ja lähettää menemään, because there's no human connection in that. So, koska siinä ei ole henkilökohtaista kontaktia. yeah. So the more we can talk about this and learn some coping and responding strategies, the better for our children. Mitä enemmän me voidaan puhua näistä ja oppia tämmöisiä niin kuin toimintatapoja, niin sitä parempi meidän lapsille. I think this is the big one in that we are Tämä on iso losing juttu. our sleep. Me menetetään yöunta. Our young people are losing their sleep. Erityisesti nuoret ei nuku tarpeeksi. Our youngest came up for breakfast one morning. He looked really tired. Meidän nuorin lapsi tuli kerran tässä aamupalapöytään ja hän näytti hyvin väsyneeltä. Didn't sleep well, Luke. Eikö se nukkunut hyvin, Luke? Yeah, I had messages come in at 11 o'clock and 2 o'clock in the morning. Joo, mä sain viestejä 11 yöllä ja 2 aamulla. Now I'm thinking there's a solution to that. Ja mä ajattelin, että no, tähänhän on ratkaisu olemassa. Any ideas what the solution might be? Mikähän se voisi olla? Have a Yes. random idea. Joku idea sieltä. What would you suggest? Mitä ehdottaisitte? Shut the phone off. Siis sulje se puhelin. But apart from that, Tai the siitä. science is telling us Sen lisäksi myös tiede sanoo meille, that all of us look at screens too late into the evening. siis kaikki me tuijotetaan jotain ruutua aivan liian myöhään illalla. And having got lost in a YouTube wander for 2 hours, Ja kun me ollaan siellä YouTuben maailmassa tunti tai 2 illalla, or a movie, tai joku or elokuva, Facebooking, tai Facebookissa, we put our device down, sitten pistetään se laite put our head alas, on the pillow, pää tyynyy, sleep just does not happen niin ei se uni tule, because our brains are still focusing the lights that have been coming through our screens. koska aivot vieläkin käsittelee sitä valomäärää, mikä on tullut sieltä laitteelta. So the science says clearly there needs to be a gap between screen down and head on the pillow. Ja siis tiede todistaa, että pitää olla niin kuin tietty aika siitä, kun sä pistät sen laitteen kiinni, ennen kuin sä sitten menet nukkumaan, So as to get better sleep jotta saataisiin and paremmin unta engage with the new day when it comes along. ja energiaa uuteen päivään sitten, kun se koittaa. We know lack of sleep affects your day. Tiedättehän, että miten unen puute vaikuttaa siihen seuraavaan päivään. And then there's the amount of violence and aggression we see Ja sitten on our screens. on myös tämä väkivallan ja aggression määrä, mitä me nähdään siellä meidän ruudulla. I've read research that says it has no effect on you, Mä oon nähnyt tutkimustuloksia, joissa väitetään, että sillä ei ole mitään and merkitystä research eikä that says it vaikutusta. affects you greatly. Ja So sitten on tutkimustuloksia, joissa sanotaan, että se vaikuttaa valtavasti. make up your own mind. Voitte itse päätellä, kummin päin se on. Philippians does say whatever is pure and lovely. Filippiläiskirja sanoo, että mikä on hyvä ja kiitettävää, niin sitä ajatelkaa. So 3 core issues as by finishing 3 ydinasiaa. is that Yes. identity is being challenged on every front. Meidän identiteettiä haastetaan joka rintamalla. The more we can speak into our children's identity, who they are as a person and who they are in Christ, Mitä enemmän me voidaan puhua meidän lapsille sitä heidän identiteettiä, että keitä he ovat ihmisenä ja keitä he ovat the Kristuksessa, more we're removing the need to be going to this device niin to feed that sitä message. kauemmas me saadaan heidät siirrettyä tästä laitteesta ja sen määrittelemästä identiteetistä. In 2013, the word of the year 2013 vuoden sana oli, what was it? mikäs se oli? Selfie. Selfie. I hate that word. Mä vihaan sitä sanaa. It's not a biblical word. Se ei ole raamatullinen sana. Consider the needs of others as more important, the Bible says. Raamattu sanoo, että pitäkää toisten tarpeita tärkeämpinä kuin itseänne. And because there's cameras on these phones, Ja koska näissä puhelimissa tai laitteissa on kamera, there's cameras everywhere. niin joka puolella, ihan If joka I paikassa on say kameroita. something slightly
wrong or different or silly, Jos mä sanon jotain vähän väärin tai tyhmää, share, everyone. niin jokainen voi jakaa sen ihan mihin vaan. If I fall over, Jos mä share. kaadun, sekin voidaan jakaa. And so, how do you live life knowing there's a camera on everywhere? Miten sä voit elää tietäen, että joka puolella on kamera? It's not bringing the best out in our young people. Ei se tuo meidän nuorisosta parasta esille. And then there is sensitivity Ja that sitten we're on losing it. herkkyys, mikä me menetetään. Again, the research is saying that we are losing that depth of our sensitivity because the screens are robbing it. Tiede todistaa, että me menetetään meidän herkkyyttä, koska nämä ruudut niin kuin syö sitä. Ephesians 4:19. Ephesians 4:19. Heidän tuntonsa on turtunut ja he ovat heittäytyneet irstailuihin sekä kaikenlaiseen saastaisuuteen ja ahneuteen. Ja edellinen versio oli, että heidän ymmärryksensä on hämärtynyt ja sydämensä on paatunut. Thank you. Lastly is about security. Lopuksi Security. turvallisuudesta. Children need to know that their homes are safe and secure places. Lasten täytyy saada tietää, että heidän kotinsa on turvallisia Or there paikkoja. are safe and secure people that they can go to and trust in. Ja että on olemassa turvallisia aikuisia, joiden luokse he voi mennä. We're about to see a video from the police force in my state. Tässä on video oman osavaltioni poliisivoimista. These men and women spend all day, every day looking at child abuse videos. Nämä miehet ja naiset katsoo joka päivä monta tuntia videoita lasten hyväksikäytöstä. In an attempt to find the perpetrators so as to catch them and jotta he sais kiinni nämä rikolliset. there we go. Let's talk about being responsible. Puhutaan vastuullisuudesta. We are surrounded by many videos of people falling down. Meitä ympäröidään, siis me ollaan niiden tällaisten videoiden ympäröimiä, missä joku putoaa And we tai watch them again and kaatuu. again. Ja me katsotaan niitä uudestaan ja uudestaan. That's because we are surrounded by risk. Se johtuu siitä, että meitä ympäröi riski. And risk is the potential for harm. Ja riski tarkoittaa mahdollisuutta haavoittua. What we do with that risk is up to us. Mitä me tehdään sen riskin kanssa, niin se riippuu sit meistä itsestämme. Our options are that we can either work through the risks so that people become resilient. Me voidaan työstää sitä riskiä, niin että ihmisistä tulee tällaisia resilientejä ja kestäviä. Risks and future risks. Ja mahdollisesti pärjätään sitten niiden tulevien riskien kanssa paremmin. Or we can do nothing and our children remain vulnerable. Tai sitten me ei tehdä mitään ja meidän lapset jää haavoittuvaisiksi. So we've had a brief introduction to being aware of some of the risks. Ja tässä on lyhyt johdanto siihen, että miten ollaan tietoisia riskeistä. How then can we help them to be resilient and to miten me deal voidaan with those auttaa risks? heitä olemaan kestäviä. Yeah. So let me give you the question. Who should be keeping our children safe online? Tässä on kysymys, kenen kuuluisi pitää meidän lapset turvassa siellä internetin maailmassa? Well, let me give you some suggestions. Tässä on joitakin ehdotuksia. Firstly, the technology companies have a responsibility. Teknologiayrityksillä on vastuunsa. And many of them are stepping up to doing something to Ja try and monet help. niistä on jo noussut ja tehnyt jotakin sen asian hyväksi. Did you know that in all of the game stations there are parental controls built in? Tiesittekö te, että kaikissa näissä pelialustoissa niissä on tämmöiset vanhemmalle suunnatut kontrollimahdollisuudet? These are some of the things you can do Siellä on joitakin within asioita, your mitä game sä voit station tehdä. controls. Siellä on sovitut ajat, filtterien ja suodattimien luominen, aikuisten suorittama valvonta, pääsyn rajoittaminen, sijaintipalvelut pois käytöstä
ja maksullisten appien käytön rajoittaminen tai estäminen ja yksityisyysasetukset. So get the handbook, find out how you can set some of those controls so your children are in a safer environment. Niin ota se laite ja hae sieltä ne pelin asetukset niin, että sun lapsesi on turvallisemmalla pohjalla siellä. Mutta just because you've set some parental controls doesn't mean you can sit back and say, all is sorted. Ei se riitä, että sä oot laittanut sinne ne vanhemman kontrollit ja sit sä voit vaan istua ja miettiä, että kaikki on jo tehty. Dear Google, how do I get around parental controls on Xbox? Rakas Google, miten pääsen Xboxin rajoitusten ohi? Up comes a video on ja sieltä YouTube. Tulee video, miten lapselle näytetään, miten ne voi kiertää. So if you do put parental controls, you do that in conversation with your children. Jos sä laitat nämä rajoitukset sinne, niin tee se yhdessä keskustellen sun lapsen tai nuoren kanssa. Why we're doing this. Ja kerro hänelle, että miksi tämä tehdään. In the Apple environment, they have now put in controls for how much you play games. Siellä on rajoituksia, että kuinka paljon voi pelata. How much screen time. Miten paljon on ruutuaikaa. I get a message every week if my screen time is up or down. Joka viikko mulle tulee viesti, että onko mun ruutuaika how much time I've spent on each app, ylhäällä vai miten kauan mä oon käyttänyt aikaa siihen. Is Android the same? Onko Androidissa sama? Any Android users? Do you get that sort of thing? Joo, it's there. Siellä on. So use that with your children and make a competition of it. Käyttäkää sitä lasten kanssa ja pistäkää siihen pieni set some kilpailu incentives. Päälle. Joku palkinto siihen. Who's the lowest this week? You get. Kuka on vähiten käyttänyt aikaa, niin saa jonkun hienon palkinnon. I love this, that again in the Apple environment you set 2 hours for Minecraft. There's a timer that comes up that says 5 minutes left. Applessa on tämmöinen, että se ilmoittaa kuinka kauan on peliaikaa jäljellä. So check your devices and use the controls that are there as a starting point. Ja tämä on hyvä alku. The government has a responsibility. Valtiolla on tietty vastuunsa. Our Australian government is doing a lot of things to try and build some protection measures in for families. Australian valtion hallinto yrittää tehdä kaikenlaisia asioita ja laittaa tällaisia rajoituksia perheiden suojelemiseksi. What is your government doing? Mitäs meidän hallitus tekee? You live in a democracy like we live in a democracy. Me eletään demokratiassa, niin kuin australialaisetkin. That means that you and we have a voice. Se merkitsee, että sulla ja mulla on äänioikeus. We can speak that voice. Ja me voidaan sanoa se ääneen, mitä me ajattelemme. In your neighboring huge country, if you raise your voice in opposition. Meidän suuressa naapurissa, jos nostat ääntäsi oppositiosta, niin so let's let our voices be heard. Annetaan meidän äänen kuulua. And be part of the change if you see there are things that need to change. Ollaan muutosagentteja, jos me nähdään jotakin sen muutoksen tarvetta. In my country, schools have a responsibility. Mun maassani myös kouluilla on vastuuta. And they've got their policies about phones in schools or not in schools. Ja siellä on tämmöisiä toimintalinjoja, että onko kouluissa puhelin sallittu vai ei. Providing devices that are restricted in some way. Ja siellä sallitaan tällaiset laitteet, joissa on jotain rajoitusasetuksia. As parents, talk to your school and work together on this. Vanhempana niin ottakaa sinne kouluun yhteyttä ja puhukaa koulun kanssa. Parents have a responsibility. Ja vanhemmilla on oma vastuunsa tietysti. There are things that we can do. On asioita, joita me voidaan tehdä. The last survey I saw in Australia said 61% of parents don't put any controls on their devices. Viimeisin tilastotieto, jonka näin Australiasta, oli sellainen, että 61% vanhemmista ei laita minkäänlaisia rajoituksia näiden nuorten laitteisiin. I'm sure Finnish parents are much more diligent. Olen varma, että suomalaiset vanhemmat on paljon tarkempia. Here are 3 or 4 websites for parents to find more information. Saitti vanhemmille, josta voi katsoa vähän osviittaa. So internetmatters.org. Internetmatters.org. Do you want to know more about TikTok or anything about the internet? Go to websites like these. TikTokista tai muista näistä internetsaiteista, niin mene tänne ja opi lisää. FOSI.org. Tällainen kuin fosi.org, FOSI. Family Online Safety Institute.
Eli perheiden nettiturvallisuuteen keskittyvä saitti. commonsensemedia.org. commonsensemedia.org. Let's do a little bit of homework to try and understand some of this internet world. Tehkää vähän kotiläksyä ja koittakaa ymmärtää vähän tätä internetmaailmaa. And then lastly, the young person Ja themselves sitten has a viimeinen, responsibility. kellä on vastuu, niin tämä nuori henkilö itse. But they need our help. Mutta he tarvitsevat meidän apua. They may not say it, but they're looking to us for help. Ehkä he ei sitä sano ääneen, mutta kyllä he kuitenkin sitä meiltä odottaa. Will you help be my compass in this digital world? Voisitko auttaa olemaan mulle se kompassi tässä digitaalisessa maailmassa? So who's responsible for keeping children safe online? Niin kuka on vastuussa siitä, että lapset on internetmaailmassa turvassa? All of us. Me kaikki. Yeah. Now let's move on to how we can be prepared. Nyt sitten miten me voidaan olla valmistautuneita? I want to give you seven tips. 7 tällaista turvallisuusvinkkiä. Oh, I didn't do this. Tämän takia hän pysyy hoikkana. Seven practical things to do. 7 käytännön asiaa, mitä voidaan tehdä. There we go. The research I read says that children are spending more time in front of screens than in front of their parents. Ja tutkimustulos, mikä mä oon lukenut, on, että nuoret käyttää enemmän aikaa sen ruudun äärellä kuin mitä ne käyttää tämmöisessä kasvokontaktissa omien vanhempiensa kanssa. Which raises the question, who is raising your children? Mikä herättää kysymyksen, että kuka näitä lapsia kasvattaa. So this next picture is what I think is a very important piece in a protection moving forward. Tämä seuraava kuva on erittäin tärkeä osa sitä, miten me suojellaan. And it looks like this. Ja se näyttää tältä. It's all about boundaries. On kyse rajoista. Now, I'm a parent Mä oon vanhempi and I am a teacher. ja olen opettaja. So this is what I've learned about boundaries. Ja tämä on se, mitä mä oon oppinut rajoista. I've been on 300 camps with children. 300? 300 camps, yes, with Mä children. oon ollut 300 lasten leirillä. Where you begin on the first day by talking about group. Ja ensimmäisenä päivänä aloitetaan We call it the ryhmästä. group deal, Ryhmän which is about säännöt boundaries. tai nämä rajat. Yeah. And I found this with children Ryhmäsopimus. in Australia. Your children are different, I'm sure. Ehkä meidän lapset täällä Suomessa on erilaisia kuin Australiassa. When you draw a line as a boundary Kun sä piirrät rajan, about whatever, että tässä on raja, mikä se asia sitten onkaan, all children stay behind that line. niin kaikki lapset pysyy sen rajan toisella puolella, eikö niin? No, it's more a case of Enemmänkin se on niin, että ne kokeilee, että pääseekö sen rajan yli. because I've found this. Mä oon huomannut tällaisen. Adult imposed boundaries Kun are the least effective boundaries. aikuisen asettamat rajat on ne kaikkein kehnoimmin toimivat rajat. When they're this age, they're very effective. Kun lapset on näin pieni, niin ne rajat on aika tehokkaita You vielä. need them. Ja he They're tarvitsevat still niitä, processing, understanding consequences. etc. koska he vielä prosessoi sitä syyn ja seurauksen lakia. But the more they grow, Mutta mitä enemmän he kasvaa, the less we rely on adult imposed niin boundaries. sitä vähemmän voi luottaa aikuisen asettamiin rajoihin. And the more we must rely on Ja sitä enemmän meidän täytyy luottaa discussed, agreed, and keskusteltuihin, accepted sovittuihin, boundaries. yhdessä hyväksyttyihin rajoihin. That's what we aim for. Ja siihen me pyritään In this space tässä and in maailmassa life. ja yleensä And in elämässä. life. Yeah. So we'll talk about that in a moment. Here are 7 tips. 1, Siis ensimmäinen vinkki. talk together about your digital times, what's happening. Keskustelkaa yhdessä ruutuajasta ja siitä, mitä siellä tapahtuu. Talk about it as a family. Puhukaa perheen Talk about it kesken individually. ja As you're yksilökeskeisesti. driving to school. Viet lapsia How are you kouluun. going with your game?
Miten pelataan? What are you enjoying about it? Mistä sä tykkäät siinä pelissä? Listening for the, if I stop my streak today, I'm going to lose all of my points. Ja kuuntele sitä, että miten se lapsi on huolissaan, jos se menettää niitä pointteja. Yeah. Tell me about some of your friends. Talk about your time together. Puhu siitä lapsen kanssa. Yeah. And in that, keep reinforcing. Ja vahvista samalla if you koko see ajan. anything online, jos sä näet jotakin if anything sen comes netissä, across you you're concerned about, jotain, mikä huolettaa sua, you tai can always talk to me. niin voit aina tulla sanomaan Keep mulle. Voit aina reinforcing that. Vahvista sitä lapselle. It's that balance between giving them the freedom, jos sä annat heille sen vapauden, but helping to understand some of the dangers out there. niin auta heitä ymmärtämään niitä vaaroja, mitä siellä on. I'm here to chat. Yeah. Second one is about to educate yourself. Toinen, kouluta itseäsi. Yeah. You cannot know all there is to know about the digital world. Et sä voit tietää kaikkia digitaalisen maailman riskejä. And I don't think our children expect us to know all there is to know about TikTok and about WhatsApp and Facebook. Eikä meidän nuoret ja lapset odota, että sä tiedät kaiken TikTokista ja Facebookista ja mitä näitä onkaan. But I would want to do some reading on some of those websites to be a little bit aware of what's happening. Mutta kannattaa vähän opiskella niitä ja lukea niistä, että tiedät vähän mitä on menossa. And if your daughter wants to get onto TikTok, well, tell me all about it, because I really don't know. Tyttäresi haluaa mennä TikTokiin, niin mitä sä sanot, että jos What a good sä tiedät conversation. sitä, keskustele hänen kanssaan. What are the good things about being on TikTok? Mitä TikTokissa on hyvää? Or Facebook? Tai Facebookissa. What are some of the potential negative things of being Tai on mitä, Facebook? mitä mahdollisia negatiivisia asioita siellä voi olla? Not in a authoritarian parent Ei draw the line. autoritaarisesti ylhäältä päin ja rajaa vetäen. This is coming alongside. Ihan siitä rinnalta. Yeah, so there's time together and educate Se yourself. on tämmöistä yhteistä aikaa, samalla sä voit kouluttaa itseäsi. Now think about what protection measures you will use in your home and with your children. Ja ajattele, mitä turvatoimia sä voit käyttää tai ottaa käyttöön kotona ja lastesi kanssa niiden laitteissa. I've mentioned using the devices and their controls. Mä olen maininnut jo muutaman asian näistä laitteista ja niiden The Wi-Fi in your house, you can set controls on your router. Sä voit laittaa reitittimeenkin kontrollit. Who has access, what devices? Kellon pääsyä mihinkä laitteisiin. If you're not sure how to do that, Jos look up et sä ihan tiedä, YouTube, something new, YouTube. So, niin kyllä YouTubesta ohjeet löytyy. if you've got laptops and desktops, you may like to look at getting some software that filters access. Jos on pöytälaitteita tai näitä kannettavia laitteita, niin on myös ohjelmistoja, joilla voi rajoittaa asioita. So I've just picked 3. Tässä on 3 tällaista. This one is screen time. Screen time on yksi. And this one is Net Nanny. It's been around for a long time. Net Nanny on hyvin vanha alusta. This one, MobiSip, is for mobile devices. Tämä on tämmöisiin mobiililaitteisiin access to certain websites and keeps updating that. Se estää tai sallii pääsyn tietyille. And one more is family time. Sitten on tällainen kuin family time. So a number of them are out there. Again, these are subscription based. Nämä on sellaisia tilattavia ohjelmistoja. But it probably costs you 1 cup of coffee a month. Ehkä maksaa kupillisen kahvia kuukaudessa. It's not going to solve all your problems. Ei ne kaikkia ongelmia ratkaise. But maybe for younger children, it's just a piece of security that may be something you consider. Mutta ehkä nuoremmille lapsille varsinkin, niin tämä on sellainen harkinnan-arvoinen turvatoimi. Knowing that YouTube will tell you how you can get around it. So, tietäen, että YouTube kertoo, miten näitä pääsee kiertämään. And YouTube has set up its own YouTube for kids now as well. So, ja sitten on tämmöinen YouTube lasten with content which is geared for children. Lasten sisältö lapsille sopiva. All parents have different sensitivity levels to content. Mutta kaikilla vanhemmilla on niin kuin tietynlainen tämmöinen sietotaso, että mikä on sallittua ja mikä ei ole. I've seen some YouTube kids videos which I think aren't appropriate for really young children. Mä oon nähnyt näitä YouTube Kids-videoita, jotka ei mun mielestä sovi nuorille lapsille.
Let's be aware of these things. Ollaan tietoisia näistä asioista. Sillä on nimi, How much osoite, information do you puhelin, share? salasanat, syntymäpäivä, sosiaaliturvatunnus. Miten paljon informaatiota voidaan jakaa tai ei? This is a conversation to have with your children. Tämä pitää keskustella lasten kanssa ja nuorten kanssa. Of course, your birthday's got to be there so that everyone can say happy birthday to you. Onhan se sun syntymäpäivä siellä, niin että ihmiset voi toivottaa hyvää syntymäpäivää. Does it need to be a year as well? Mutta ei siellä pidä sitä vuosilukua välttämättä olla. Or do you share your birthday? Tai onko sun syntymäpäivä siellä edes? People are out there trying to steal identity. Siellä on, siis ihmisiä on olemassa, jotka yrittää varastaa sun identiteetin. Again, think carefully about what information you share online. Mieti uudestaan, että mitä kaikkea jaat. Yeah. We've redefined what a friend is these days. Ja sitten uudelleen määritellään tämä, että mitä on kaveri. Yeah. There is a bit of a competition out there as who's got the most number of Facebook friends. Semmoinen kilpailu vähän menossa siellä, että kenellä on eniten Facebook-kavereita. A regular conversation with your child is, tell me about this friend. Ja tämmöinen tavallinen, useinkin pitäisi käydä keskustelua, että Don't know anything about them. kerro tästä kaverista vähän. No Yeah. en mä tiedä siitä yhtään So what is a mitään. friend? Mikä siis on And ystävä? who do you choose tai to be a kaveri? friend with? Kenet sä Yeah. valitset kaveriksi? Yeah. I would suggest Mä ehdottaisin, that if my children wanted to take out a social media account at 12 years of age, että jos mun lapsi haluaisi sosiaalisen median kanavan 12-vuotiaana, I would hope that the strength of a relationship is strong enough that they would make me a friend on their niin mä toivoisin, että Facebook account. mun suhde häneen olisi niin vahvalla pohjalla, että hän ottaisi minut Facebook-kaveriksi. Not so that I can stalk them and check everything that they say or do. Ei niin, että mä voisin seurata kaikkea, mitä he tekee, It's just to be able to look at some conversation pieces occasionally through adult eyes. vaan ihan sen takia, että mä voisin aikuisen silmin seurata sitä keskustelua, mitä hän siellä käy, jos I've noticed this person keeps contacting you. So tässä on joku henkilö esimerkiksi, joka It's out of my jatkuvasti ottaa love and care kontaktia. for you. So So, tämä on vähän niin kuin rakkauden osoitus minulta. we respect their privacy. Me totta kai arvostetaan ja kunnioitetaan heidän yksityisyyden Of suojaa. course, they can set up their own separate Facebook account Ja where you are a friend. voihan he laittaa erillisen You're aware of tilin, that. missä te olette kavereita, ja sitten jonkun toisen tilin, missä te ette ole. Olkaa But tietoisia it is about siitäkin. your motivation. Mutta on kyse Let them know motivaatiosta. why Ja you want to care in this way. So, kerro heille, että miksi sä haluaisit olla heidän what kanssaan. sort of a role model are we as adults? Minkälainen roolimalli me ollaan aikuisena? Yeah. Are we always like this? Ollaanko me koko ajan laitteella tai Do our puhelimessa? conversation with our children get interrupted because there's a thing I Onko have meidän to do? keskustelu lasten kanssa, niin keskeytyykö se aina johonkin laitteeseen? Do I say, don't spend so much time on your screens, but I'm always on mine? Jos me sanotaan lapselle, että älä nyt käytä niin paljon ruutuaikaa, mutta sitten me ollaan itse koko ajan jollain laitteella. And then actually to engage in their online world, play a game, sit with them, watch them play their game. Olen mukana siinä heidän internetmaailmassa ja pelaa vaikka jotain verkkopeliä siellä heidän kanssa tai ole ainakin siinä niin kuin seurana. Show me your mukana. latest Minecraft construction. I'd love to see your creativity. Näytä mulle sun viimeisin Be online Minecraft, with them. mitä sä olet luonut siellä ja näytä miten sä teet sitä. This last piece as I finish Ja viimeinen is what I think is a key piece for families today. yhteinen aika on yksi. Ja sitten on vielä And that is, I think all families need to have a digital family kaikilla covenant. perheillä pitäisi olla tämmöinen perheen yhteinen internetliitto, digitaalinen liitto. This is something as a Sopimus. family we sit and we discuss. Ja perheenä istutaan alas ja sovitaan nämä pelisäännöt. The internet is not going to go away. Internet ei tule menemään pois. So the question for us as a family is, how do we live in a digital world? Kysymys meille perheenä onkin siinä, että miten me eletään tässä digitaalisessa maailmassa. We need to discuss this together, but this is our family, our home. Me pitää keskustella tämä yhdessä lasten ja nuorten kanssa, koska tämä on meidän perhe ja meidän maailma. And I mentioned that these are the things that we need to do. We need to discuss them together. Siis nämä on se, mistä me puhutaan, me keskustellaan yhdessä. How do we use our devices? Miten me käytetään meidän For how laitteita? long? Miten pitkään? Where do we use them? Missä me käytetään Where do we niitä? not use them? Missä me ei käytetä How much niitä? time? Miten paljon aikaa me Have those käytetään discussions siihen? together. Keskustelkaa nämä And then you yhdessä. agree. Ja sitten teette sopimuksen.
For example, let's talk about this sleep. Puhutaan esimerkiksi unesta, Now, you nukkumisesta. can say the science tells us that we don't get proper sleep when there's not a gap between screen off and head on the pillow. Ja me voidaan vaan todeta, että tiede on sanonut, että on niin kuin, löytänyt tämän totuuden, että me ei saada kunnollista yöunta, jos ei sen laitteen katsomisen ja nukkumaan menon väliin jää tarpeeksi aikaa. So how long should that gap be? Miten pitkän se ajan pitäisi sitten olla? And your 14-year-old son will say, No, 14-vuotias poika saattaa sanoa 10 minutes. 10 minuuttia. That's a conversation. So Keskustelkaa. maybe why don't we start at 30 or just see how we go. Aloitetaan vaikka 30 minuutista ja katsotaan vaikuttaako. So you discuss various aspects and then you agree together. Keskustelkaa eri näkökulmista ja sopikaa yhdessä. And then as a family you own it. Ja sitten perheenä This is our pidätte kiinni agreement. siitä. Tämä on sovittu. For our family. Tämä on meidän So perhe. our family can live well. Meidän perhe voi Enjoy elää hyvin. technology. Nautitaan teknologiasta Control it so it does not control us. ja kontrolloidaan sitä That's our niin, motivation. että se ei kontrolloi meitä. Siinä on se, mikä motivoi. Get a sharp knife and you cut your palms and you shake hands on it. Otatte terävän veitsen no. ja leikkaatte viillon käteen ja teette veriliiton. And then support each other. Ja sitten tuette toinen How you toisiaan. going with it, Dad? So how you going with it? Each other. Miten me ollaan Encourage pärjätty each other tässä näin? with the limits you've set. Rohkaiskaa toinen toisianne ja pistäkää ne rajoitukset niin kuin käytäntöön. And so you create your covenant. Eli te luotte tällaisen liittosopimuksen Put it in the drawer. ja pistätte sen sinne. And you never look at it again. Ja sitten te That's ikinä not a katso covenant. sitä. No ei se ole mikään liittosopimus. Maybe you do silloin. put it on the wall somewhere. Pistäkää se vaikka And seinälle You jotenkin. revisit it 3 Menkää months or 6 palatkaa months. uudelleen siihen 3 Okay. tai 6 kuukauden kuluttua. Order in the pizza. Tilatkaa pizza ja How are we going? What should we change? pidetään palaveri, miten me ollaan pärjätty, mitä pitäisi muuttaa. Here's an example Tässä on of esimerkki. a family digital covenant. Tämmöinen perheen digitaalinen liitto. It's only got 5 points Ja siellä on 5 pointtia. because we don't want it to be so many. So Ei niitä pidä olla niin kauhean monta. 5. Tässä on, laitteet eivät ole päivällisvieraita. Se oli kohta 1. Kohta 2. Laitteita ei käytetä makuuhuoneissamme. Kohta 3. Laitteet menevät kiinni 30 minuuttia ennen nukkuma-aikaa. Kohta 4. Kun autossa ollaan 30 minuuttia tai vähemmän, me puhumme toisillemme, laitteet saavat odottaa. 5. Me kutsumme toisemme olemaan kavereita sosiaalisessa mediassa. So that is not the family digital covenant. It is a Tämä ei family ole digital covenant. se ainoa mahdollinen perheen digitaalinen liitto, mutta tässä on yksi esimerkki. Yeah. I've done all the talking and I think I am done. Luulen, että mä olen nyt puhunut puhuttavani. So Tässä on tämä QR-koodi taas. that's a lot of stuff and I apologize there was no time to sit and engage. But Tässä on paljon asiaa ja pyydän anteeksi, että meillä ei ollut aikaa istua ja please continue your keskustella. conversations with your friends about this. Olkaa ystävälliset, keskustelkaa edelleenkin kavereittenne kanssa ja Yeah. toinen toistenne kanssa. I'm happy to stay and engage with questions, but let me be faithful to your time. Mä mielelläni jään vielä keskustelemaan, mutta meidän pitää kiinni aikataulusta. So be aware, Olkaa tietoisia, be responsible, olkaa vastuullisia and be prepared. ja olkaa valmiita. May God bless you in all that. Ja Jumala siunatkoon teitä kaikessa siinä.